Marko kaupassa. Mitkä on tunnelmat? Ihan hyvät. Joo. Onko? Joo. Lisää juomaa. Vähän siideriä. Niin. Joo. Kaahterilla. Missä lähdetään jatkoon? Kato tarjoa. Ai, kato tarjaa! Hei! Pari ööriä. Anna tarja! Sun mun loppu. Niin no, mä tässä venyttelen ja oottelen. Joo. No pitää nyt jotain olla. Pitää. Tupakkaa. Varoks pärtäreet. Ihan oikeesti. Kato, Hannele on tuo. Hannele! Onko se siellä? No. Mihin se meni? Se meni tonne piiloon jo. No pitäähän nyt kortsuitkin ostaa. Saankin on ihan varma. Hei. Onko nää hyvin? No just hyvä. Kaikki siinä. Ostokset. Hitto kynsilaista. Kynsilä on Kato ohkea. nyt voi. Ei tässä mitään. Ehkä se oli tämä näin. Kynnetkin meni ihan rikki tästä kauppareista. Ei sulla oo plussakaan. Entä? Se, 2 vihreät maksismarkkiin. 2. Joo. Hei! No, unohdin ne tuput. 24 ja... Unohditko? Unohdin. Ootas hetki, noin. No mä teen uuden kierron. Eiku, ai. Noniin, joo. Meinasin jo. Ostan ne. Joo. Ja 15. Kiitos. Kiitos. Joo. Se on ihan tasaraha. Mihin se Hannele meni? Se meni jo tyydyllinen takaisin. Piilossa. Käydäänkö hetkiä Hanna? Käydään hetki. Joo. Käydään äkkiä. Näkyykö se asia? Tää on halva.